Nyt on mukavuussiiven rakentamistyöt aloitettu viimein. Täällä on vähän tämmöisiä linjarakennelmia tehtynä ja muotteja. Pilareita varten täytyy oikaista tämä kallion pinta, kun se on vähän tuonne viettävä. Mutta tämmöisiä puulaatikoita sitten nikkaroida tässä ja asetella. On se nyt noin sitten, ja tuonne on porattu reikä sille kohtaa, missä on tuo pilari ulkonurkka, niin pystyy sitten passaamaan tämä muotin. Se on 6 senttiä isompi tämä mitta, mitä tuossa harkossa, niin on vähän pelivaraa sitten. Niin tommoset 300 x 300 tämä muotin sisäosa, ja passataan ne sitten tuon nurkkareijän avulla. Tuolla on jokaisessa vastaava juttu, että ulkoreuna on merkattuna, että sinne on porattu reikä ja pieni tappi siinä. Ja sitten täytyy tehdä noita tartunnat vielä tähän keskelle totta kai, eli 2 pitkää varrasta, mitkä tulee pilareiden sisään, ja sitten tätä oikaisuvalua varten niin pistää tänne vielä vähän lisää tartuntoja. Pysyy sitten ainakin paikoillaan. Mutta tämän näköistä. Kaikki vanhat rakenteet on nyt purettu vanhasta kuistista, ja toivottavasti nyt vielä tänä vuonna tapahtuu tässä paljon, että nyt on velipoika apukätenä, niin saadaan ehkä kaksistaan sitten jonkun verran aikaiseksi. No niin, tuossa on sitten jo nuo oikaisuvalut tehty edeltävänä päivänä, ja nyt lähdettiin sitten alamaan noita ensimmäisiä harkkoja paikoilleen, että tähän tulee noita pilariponttiharkot, jotka sitten loput ladotaan ihan kuivana, mutta nämä ensimmäiset muurataan. Tähän muuraukseen käytettiin ihan perus muurauslaastia, ja olisi siihen varmaan voinut käyttää sitä lekamuurauslaastiakin, mutta en usko, että lopputuloksen kannalta on niin suurta merkitystä. Me oltiin nyt sitten tuohon oikaisuvalumuottiin merkattu kynällä viivat, mistä kohtaa tuo ulkolinja menee noissa harkoissa, niin tuossa sitten katsottiin, että harkko olisi niiden viivojen kohdalla. Sä vois nyt katsoa ne viivat, kun mä en näe niitä. Tolle päin se. Siinä hyvä. Nämä pilariponttiharkot saa tietääkseni laittaa kuivalla ladattuna aina 140 senttiin asti, mutta kaikki sitä korkeammat rakenteet, niin niissä pitää olla joka välissä tuo muurauslaasti. Ja sitten tuo siihen sisälle valettava betoni sydän tekee siitä kantavan rakenteen. Tuossa sitten ihan passien avulla katsottiin, että nuo on samassa korkeudessa nuo harkot. Pitkällä katsottiin tuosta nurkasta, millä oli lähdetty liikkeelle, ja sitten tuo lyhkäisen kanssa katsottiin, että tuo seuraava pilari on joka suuntaan suorassa. Tähän tulee nyt sitten käytännössä 2 pilaririvistöä. Eli tuo vasemmalla näkyvä on etumainen rivistö, ja sitten tuossa oikealla puolella oleva on keskimmäinen rivistö. Ja kumpaisenkin päälle tulee parru pitkittäin sitten. Se ei ole nyt mikään maailmanloppu, jos nämä 2 pilaririviä on hiukan eri tasossa. Että se voi ihan vaikka huopakaistaleella sitten sen korjata, koska ei puhuta kumminkaan kuin muutamista milleistä maksimissaan. Mut tää on nyt, ota pois vaan. Kunhan tää on nyt suora, niin mulla väliin. Nämähän kannattaa sitten hyvin hieroa paikoilleen, kun ei ole muurattuja, että ovat sitten suorassa siinä kohtaa, kun ne valaa täyteen. Ja ihan hyvä vinkki tähän vaiheeseen on käyttää vaikka jotain kiviliimaa.
Eli nämä pilarit tulee nyt näistä pilariponttiharkoista. Niitä tulee tuommoinen 5-6 päällekkäin ihan kuivaladantana, että alimman alle tuli totta kai se muurauslaaste, mutta loput ladotaan. Ja sitten tähän keskelle tulee pari harjaterästä, niin pitäisi olla aika tukevat näitten. Kylähullulla kun ei ole varaa, niin täytyy tehdä vibraaskin tämmöisellä harjateräksellä. Eiköhän se asiansa aja. Nämä parrut tulee nyt niin pilarien päälle ja niihin tehdään reijät, joista tulee sitten ne rostariset kierretannut läpi. Ja sitten muuttereita varten tehdään pienet upotukset. Tässä tarvii muuten kyllä vähän syvemmälle, kun paksumpi parru. Olisiko se oikein mitten alla? Tuossa nyt sitten ei tuo upotusreikä mennyt ihan kohdilleen, niin piti vähän taaltan avulla suurentaa tuota reikää. Mikä se Bucketheadin bändi taas onkaan? Onko ihan Buckethead? Eikö se ole Buckethead? No niin, tässä on nyt sitten edetty tämmöiseen vaiheeseen. Oikeastaan jäänyt kuvaamatta kaikki nämä muut vaiheet, kun siinä on ollut niin pieniä ne aikaikkunat, kun on päässyt tekemään runkohommia ja oikeastaan enemmän tai vähemmän sadellut jatkuvasti tuolta syyskuun ekan viikon jälkeen. Siinä oli viikko poutasta lokakuun alussa ja silloin oli Amerikan vieraat, niin ei päässyt oikein tekemään mitään tämän kanssa. Niin tämä on nyt sitten vähän niin kuin tällä lailla madellut tämä prosessi ja en ajatellut yhtään, että tulisi näin märkä syksy ja talvi, mitä nyt on ollut. Niin
seuraavana vaiheena olisi kuitenkin tämän vesikattorakenteiden tekeminen ja siihen kun tulee sitten ne jiirit tuohon päälappeeseen, että pitää availlakin sieltä sitten peltiä ja aluskatteita, niin ei ole ollut oikeastaan minkäännäköistä motivaatioa lähteä sitä tekemään, kun ei tiedä milloin tulee seuraavat sateet, kun oikein ennusteisiinkaan ei voi luottaa, niin täytyy sitten tehdä tämä ihan rauhassa tuossa. Toivoo, että ensi vuoden puolella tulee taas kuivia jaksoja. Ja sitten kun on katto valmis, niin pääsee tekemään sitten näitä alapuolen töitä, että tuulensuoja, levyä ja koolausta ja sitten ulkoverhoilua ja semmoista tässä niin ulkotöiden puolesta. Ihan suoraan sanottuna on siis ollut tosi masentavaa tämä syksy ja alkutalvi, ihan niin kuin, ei pelkästään kelien puolessa, vaan muutenkin kaiken puolin, että täytyy nyt koittaa etsiä vaan jotakin positiivisia asioita ja toivoo, että ensi vuosi olisi sitten vähän parempi kaikin puoli, mutta kyllähän tämä nyt kumminkin on edennyt hyvään vaiheeseen, että se on ainakin yksi positiivinen juttu, että tämä ylipäänsä sai alkunsa nyt tämä rakennusprosessi ja siellä on pilarit valmiina ja runkokin on oikein hyvässä vaiheessa. Jotkut todennäköisesti on sitä mieltä, että ei tämmöisistä kannattaisi mitään tehdä, että nämä ei kestä, mutta eiköhän ne siinä nyt kumminkin asian saa ja ainakin niin omien tarpeiden verran. En usko, että ne sitten nyt ihan parissa vuodessa lähtee sitten rapistumaankaan. Ja sitten jos miettii, että minkälaiset nuo tuon vanhan osan korkean puolen betonipilarit, niin nämähän on kanssa aikana aika budjetilla tehty, että tuolla on kaiken maailman lasinkappaleita ja mitä kaikkea sitten valuun sisällä, mutta hyvin ne siinä on pysynyt kyllä tuommoiset 90 vuotta. Ja tässä on niitä 1 ja 2, 3, 4, 5 pilaria. Ja tuosta näkee vähän läpileikkausta, et en tiedä miksi se on tuolla lailla murentunut, kun tämä on tuon kuistin kohdallakin, että tuohon ei ole vettäkään päässyt. Mutta sitä näkyy oikein tuommoista tukevan näköistä rautalankaa pirkistävän valun sisältä, että onko siinä sitten loppunut kura kesken vai mikä on käynyt, mutta hyvin se siinä kantaa silti ja ihan niin tukevaa se on muilta osin. Että näihin ulkoseiniin tulee nyt sitten tuommoinen 150 millin eristyspaksuus. Sen varmistin tuolta rakennusvalvonnasta, että saan tehdä sen niin tuolla luonnonkuitueristeellä, kun tähän oli se foomi piirretty, mutta meikäläisellä on nyt sitten noit tuommoiset luonto edellä periaatteet, että jos tämä talo tähän sitten tämän jälkeen jää oman onnensa nojaan ja mätänee pystyyn, niin tulisi mahdollisimman vähän muoviroskaa, että on se varmasti hyvä materiaali se foomi, mutta meikäläisellä on nuo luontoarvot sitten sen edellä ja sitten tuo yläpohja tulee vähän paksumpana ja tässähän on aika hyvä toi alapohjankin eristevahvuus tai tulee olemaan. Eristämisen suhteen on nyt sitten miettinyt, että pitäisikö tähän teetättää tuo ruiskutettu ekovilla. Se on varmaan menisi kaikkein tiiviimmin ja sitten ei painu niin paljon mitä muut vaihtoehdot. Levyttäminenkin voisi olla tietysti toinen. En tiedä sitten, keksiikö joku muu vielä, minkä voisi olla semmoinen, siis luonnonkuitu eristeenä. Ne on ne Huntonin eristeet aika hintavia. Mahtaako sen saada ruiskutettuna sitten seinään, siitä en ole nyt ihan varma. Käsin täytettynä ainakin se on se painumisriski liian suuri, että sillä sitä en lähtisi tekemään. Tuonne tulee sitten ladottu tuo raakapontti varmaankin noihin väleihin ja sitten siihen paperointiin. Voisi sinne tietysti tuulensuojan levynkin laittaa vielä ihan alimmaiseksi, minkä pystyy tuota alakautta asentamaan, mutta eristevillat siihen ja sitten kylpärin puolelle tulee vaneri, johon tulee sitten kaaret ja tulee kaivo tuonne. Tänne tulee suihkukaapi. Meikäläinen ei ole kovin iso fani noitten kylppäreitten, jossa sitä vettä uitetaan sitten pitkin poikin lattioita seiniä, että on tehty sillä periaatteella, että voi ruiskia noin niin kuin teoriassa kuinka paljon vaan, mutta kaikkein järkevintähän se on se, että se vesi on hallitusti ohjattu ja tässähän sitten on tulossa tuo puupaneeli seinille. Sitäkin varmistelin tuolta rakennusvalvonnasta, että jos tekee semmoisen rakenteen, että on sitten eristys ja paperointi, sitten tulee
tuuletusrako ja siihen tulee sitten tämä paneelointi ja lattiarajasta nousee vaneri sitten, jota mukailee toi muovimatto, joka lattiassa on, kun rakennusmääräykset kumminkin tämä vaatii. Ja se pääsee sitten tuulettumaan se rako siinä välissä. Ja suihkukaapista tosiaan, kun menee vesi suoraan lattiakaivoon ja erillinen ilmanvaihto, niin siinä ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Tästäkin keskustelin tuon rakennusvalvonnan kanssa, että se sitten meinasi, että ongelma on lähinnä siinä, että jos joku muu vaihtaa tähän suihkukaapin tilalle avosuihkun, mutta en nyt sitten haluaisi ajatella sillä lailla, että mitä joku muu tekee tällä rakennuksella, koska se on pelkästään jo melko epätodennäköistä, että tämä rakennus päätyy vielä tämän jälkeen johonkin käyttöön tällä nykyisellä maaseutujen kehityskululla, mutta itselle tämä nyt tulee, niin teen sen näin ja veden kanssa ei mielestäni kuulu lotrata sisätiloissa. Tässä kun kylähulluja ollaan, niin mielellään pistäisi vaikka jonkun tammiparketinkin tämän tilan lattiaksi, mutta joo, kyllähän niitä vissiin on tehty ihan Suomessakin tämmöisiä ratkaisuja, mutta en sitten ole ihan täysin perillä siitä, että millaiset ne rakenteet noin niin kuin kokonaisuudessaan on. Jos joku tietää, niin kertokaa toki, mutta ei hirveän yleinen ainakaan täällä Suomessa ole tämä. Vessanpyttyhän nyt ei ainakaan tule tulvimaan, kun tänne ei vesivessaa sisälle tule. Tähänhän tulee sitten vielä lattialämmitys, joka pitää tätä kuivana ja lämmittää tämän tilan, että joku sähkövastus käytännössä. Ja nämä tämän suuntaiset lattiajuoksut on nyt sitten ihan vaan puskulla tuossa vanhassa osassa. Siellä on noita kulmarautoja, sinne tulee vielä sitten ihan täkkipultteja. Ehkä läpipulttejakin, mutta ainakin täkkipultit ja sitten noiden alle tulee vielä semmoinen vaakalankku tuohon hirsiseinään kiinni ja se sitten pultattuna, että kyllä se siinä pysyy, ei lähde mihinkä kävelemään ja noissa päissä on sitten pellavarive-kaistat kanssa, että on tiivis tuo puskusauma. Ja sitten näiden ulkoseinien osalta, niin tuossa on rako, mikä tulee sitten eristettynä. Tuolla alhaalla on taas noita puskusaumat tuolla pellavariveellä tilkittynä. Että tällä lailla varmaan tulee suht tiivis sitten tästä jatkopaikasta. Ja sittenhän tulee toi tuulensuoja ja sinne saa pahvit tai paperit taitettuna tonne ulkopuolelle. Niin uskoisin, että tuokin on ihan riittävän tiivis sitten tämä vanhan ja uuden osan saumapaikka. Tässähän tarvii sitten muuten tämänkin oven kätisyys muuttaa. Että se on oikein kätinen. Nyt se on vasemman kätinen, niin kulkuhan tulee tuolta, niin se ei voi näin päin avautua. Mutta on hyvä, että tässä on tämmöinen leveä ovi tässä niin kuin tulevassa kulkuovessa. Eihän tämä nyt siis millään lailla hyvä yhtälö ole tämä keskeeräinen runko ja nämä kosteet kelit, että toivottavasti nuot pressut tuossa pitää aika hyvin sitten sateelta kuivana nämä rakenteet ja tuo on nyt aika hyvä tämä kate tässä kumminkin, että ei tuu sitten, menee pellireunat pitkälle, niin pitäisi pysyä kanssa aika kuivana niin kuin suurimmalta osin. Tämä on oikeastaan ainoa tämä, missä on tämä kulku, niin pitäisi kanssa ehkä vielä vähän suojata jollakin pressulla, että tuosta kohtaa on nyt kulku. Tästä kohtaa tulee olemaan sitten se varjoovikulku sitten, kun tämä valmis on. Niin periaatteessa tuosta voisi tämän väliin ja tuo välin vielä pressulla suojata. Ja tässäkin voisi joku sellainen läppä, mitä sitten avaa. Että jos nämä kelit oikeasti jatkuu tämmöisenä, niin on tuo kyllä pakko suojata tämäkin sivu. Näinpä näin. Toivottavasti tämä projekti etenee sitten taas ensi vuonna mallikkaasti. Kiitos oikein paljon, kun olette ollut matkassa mukana ja nähdään seuraavien videoiden parissa.